Tällä kertaa tuon teille terveisiä Strasbourgista. Tällä viikolla olemme kokoontuneet täällä ja harmaata on ollut, mutta sisätöissä se ei ole haitannut. Me olemme päättäneet täällä suurella enemmistöllä muun muassa siitä, että parlamentti haluaa yhden istuntopaikan ja haluaa, että Euroopan tilintarkastustuomioistuin selvittää, kuinka paljon siitä tulisi säästöjä. Nyt on arvioitu, että se on 180 miljoonaa vuodessa, jos olisi yksi istuntopaikka. Eli kyllä tämä yksi istuntopaikka-asia taas yhden askeleen menee eteenpäin, vielä kun saataisiin hallitus mukaan. Sitten täällä on päätetty myös maatalousasioista, aluepolitiikan rahoista, koko budjetista ja koko 7-vuotisesta budjetista. Valitettavasti aluepolitiikan rahat vähenevät Suomen kohdalta aika rutkasti ja maatalouden kohdaltakin tulee miinusta. Ja kun nyt vielä sitten hallitus on aluepolitiikan rahoista varannut omaan käyttöönsä tietyn määrän, niin nämä maakunnille menevät rahat vähenevät edelleen. Mutta hyvää on nyt se, että näistä on päätetty, koska se saa aikaan sen, että nyt voi ruveta hankkeita suunnittelemaan ja sitten se raha tulee mahdollisimman nopeasti käyttöön. EU-parlamentti päätti myös, että byrokratiaa pitää vähentää, mutta Suomessa tämä suunta on pikkasen nyt toinen, kun siellä näitä alueita laajennetaan, niin se tuo vähän lisää tätä byrokratiaa, mutta se on Suomen sisäistä. Maatalouden kohdalla myös rahoista päätettiin ja nyt sitten pitäisi hallituksen hoitaa tämä maanviljelijöiden tupo ja niin, että viljelijät saavat oman oikeutetun osuutensa näistä rahoista ja niin, että Suomessa voidaan harjoittaa maataloutta lounasaikaa ja muulloinkin, niin kyllä se ruoka on tärkeää ja tärkeää, että ruokaa on maailmassa ja Euroopassa. Näillä sanoilla tällä kertaa. Hei!